Arvoisa Jumalanväki, puheeni on lyhyt, koska olen samanmittainen mies. Tämä puhe on sama kuin viime vuonna, joka oli täsmälleen sama kuin edellisenä vuonna, joka noudatti sitä edellisen vuoden linjaa, joka oli pilkulleen sama kuin kauden ensimmäinen puhe. Se on nähtävissä netissä. Kiitän kuitenkin Reijo ja Aidon omistajia Artsia, Intaa, varmuuden puolesta Ollia, koska Ollia pitää aina kiittää, on hän paikalla tai ei. Ja Niemelä ja Lasse Oksasta, joka on myös kansanedustaja ehdokkaana. Tämä tilanne on ihan sama kuin viime vuonna. Täällä on ylivoimaisesti maailman paras miesvuoro Uikuka. Minun turvallisuudestani on vastaamassa tuo ambulanssi joukkoineen ja sitten täällä on myös paloauto. Koulukadulla, jonka historiaa on laittanut yksin kansiin, Kimmo Leitonen, joka esiintyy kohta, on samanlainen sielu kuin Reijolla. Molemmat ovat legendaarisia klassikkoja Tampereella ja koko Suomessa. Huomaan yhdellä katseellani, että näiden 4 vuoden aikana joukkueet ovat tuorentuneet. Lämmintä on eri lailla kuin ensimmäisessä kilpailussa 14. helmikuuta jonain vuonna. Se oli 32 pakkasta. Tällä lyhyellä puheella pelataan rehtiä peliä, pelataan illalla, jatketaan huomenna. Ja pieniä taputuksia kiinni.